ajassa 8.17 Jämäjiemi toisen maalin. Maalintekijä numero 91 Olli Palonen ja maalinsyöttäjä numero 60 Jorma Lehmus. Jämäjäki second goal. Scorer number 91 Olli Palonen. Assistant was number 60 Jorma Lehmus. Time of the goal was 8 minutes and 17 seconds. Edellisestä maalista kerkesi kuluvan 30 sekuntia, kun Jämäjäki teki kolmannen maalin. Maalintekijä numero 60 Jorma Lehmus ja maalinsyöttäjä numero 88 Eemeli Ruusunen. Jämäjäki third goal. Scorer number 60 Jorma Lehmus and assistant was number 88 Eemeli Ruusunen. Time of the goal was 8 minutes and 47 seconds. 0-3.